Eli mä sain inspiraation tähän lookkiin yhdistelemällä sekä lämpimiä että kylmiä sävyjä. Eli saadaan aikaan tosi sävykäs luukki, mutta samaan aikaan hienostunut ja silti, että siinä on vähän jotain potkua. Mä käytin tekniikkana sellaista, että mä yhdistelin sekä varjoa että valoa, jotta me saadaan varmasti kaikki ihanat sävyt näkyviin ja hyvin kontrastia myöskin siihen luukkiin. Eli tekniikka tämän luukin takana on tavallaan tämmöinen vapaan käden tekniikka. Eli katsotaan mallia edestäpäin ja haetaan sitä kohtaa, mihin halutaan valoa ja mihin halutaan varjoa, jolloin me saadaan semmoinen ihana tasapainoinen luukki. Mä oon stylauksessa käyttänyt 2 tuotetta. Eli mä käytin Hydrating Curl Cream, koska tällä mun asiakkaalla on vähän karhea hiuslaatu, joten me saadaan vähän silotettua hiuksen pintaa. Mutta sitten koska hänellä on myös ihana taipuisa hius, niin me ollaan käytetty Beach Spraytä, jotta me saadaan puristeltua hänen oma ihana tekstuuri esiin. Mun pro-tip on se, että käytä jätettävää hoitoainetta myöskin aina silloin, kun sä oot laittamassa kovempia muotoilutuotteita, kuten esim. Geeliä tai jotain muuta kovaa muotovaahtoa, koska pienimmät hiukset vaatii myös sitä hoitoa. Eli jätettävä hoitoaine kaiken alle.